kun me asettaudutaan tähän, niin mä tunnen, miten mun koko olemus alkaa nousta ylöspäin. Koska intentio on tuoda maailmaan jotakin, mikä voi tulla juuri meidän kauttamme. Ja pelkkä se intentio saa sen nostattavan tunteen olemukseen aikaiseksi. Aivan. Ja tämmöinen yhdessä tekeminen, kaksi ihmistä vuoroin tuo ajatuksiaan esiin ja mitä meille tuodaan. Tämä hetkihän on täysin vapaa. Emme ole sopineet muuta kuin, että istumme näillä tuoleilla. Aloitamme tuomaan jotakin. Tuomaan teille, jotka kuuntelette tätä. Eli koen voimakkaasti sen, että mä en ole tässä itseni tähden, vaan sen tähden, että jokin pääsee maailmaan muille ihmisille tai ykseyden kannalta tietenkin meille kaikille. Mutta en ole tässä sitä varten, että minä saisin tietää jotain, vaan että me ihmiskuntana saamme tietää jotakin uutta. Ja se siinä onkin kaikista ehkä tärkeintä ja täytyy sanoa, että tuntee itsensä sillä kivalla tavalla nöyräksi tämän kaiken edessä, että ei tarvitse olla, ei tätä tarvitse piilotella asioita, jos meidän kauttamme jotakin asioita tulee esille ja tavat, millä ne syntyy, niin sekin on aina oikein ja hyvin. Ja miten tärkeää on se niin kuin Sadun kanssakin yhdessä, että voidaan kokeilla erilaisia asioita, miten se asia saataisiin kaunilla mukavalla tavalla niin kuin tuotua eteenpäin. Että ei taas sellainen niin kuin omassa pienessä luolassa työskentelyä, jossa sitten vaan kirjoittaa tai tuottaa jotakin, vaan tämä on niin kuin, tämä lähtee ilmoille näin ilmavasti. Joo, tämä on matkaa yhteisessä tietoisuuskentässä ja jotenkin me pystymme virittäytymään samalle taajuudelle ja samantyyppinen voima pääsee kulkemaan meidän kauttamme ulos. Ja niiden voimien laatu vaihtelee ja niiden, mitä meidän kautta tulee ulos, niin se vaihtelee vähän. Sen voi jo alkaa erottamaan, että siellä on vähän eri energialla varustettuja voimia tai älykkyyttä tai tietoisuutta, mihin ollaan yhteydessä. Joku on erityisen sydämellinen, joku on taas sit vähän heristää sormeaan, jota en itse haluaisi tehdä, mutta se saattaa tulla sieltä ja alkaa vähän komentelemaan, että ettekö nyt jo usko, että mitä te voitte maapallolla oikein tehdä. Ja on tosi hauska seurata näitä erilaisia laatuja ja olla rajoittamatta niitä tai ohjaamatta itse sitä sanomaa johonkin suuntaan. Todella. Ja sitten siellä on niitä huumoria tuovia energioita myös, jotka niin kuin yllättää sitten sillä sanomallaan. Tai sitten hyvin, hyvin kaunista, runollista, sellaista metaforallista mielikuvaa, symboliikkaa. Ja sitten siellä voi myös olla joskus ihan niin kuin, siellä voi olla muotoja erilaisia, joiden kautta sitten kaikki yhdistyy kaikkeen. Ja tässä ei niin kuin ole tarkoitus, että itse erottelee, mihinkä tämä kuuluu. Ja onko minulla riittävästi ymmärrystä tällaisesta aihealueesta tai sisällöstä, vaan se vaan tuodaan. Ja joskus kirjoitamme sen tai nyt tässäkin ja puhumme sitä.
Meille on ollut tässä matkan varrella tärkeää kertoa siitä, miten tämä tapahtuu, mitä meille tapahtuu, mitä me teemme. Me on saatu siihenkin vähän niin kuin komennusta, että kirjatkaa koko ajan ylös tämä teidän matkanne. Ja sen takia me tuodaan sitä nytkin paljon esiin, mitä me teemme, miten me toimimme. Ja me tuomme sitä sen tähden, että me toimimme esimerkkinä siitä, että kaikki on mahdollista, vaikka ei ole vielä niin kuin tietämystä. On se, että on avoin ja löytää samantyyppisesti värähtelevää henkilön tai jonkun tukijoukon, ja silloin on helpompi tuoda sitä värähtelyä maailmaan. Joo, yksin se voisi jäädä. Siihen saattaisi mieli tulla esteeksi ja jonkunlainen estävät voimat sitten siihen, vaikka se asia olisi kuinka hyvä. Ja varmastikin moni ihminen käykin läpi sellaisia asioita, että kuinka jos tulee jotain taitoja tai mitä tahansa asioita mieleen, miettii heti, että no ei tämä varmastikaan nyt, miten tämä nyt voisi toimia tai voiko tämä, mutta silloin kun yhdistyy samankaltaiseen energiaan ja sen takia tässäkin haluamme sitä näyttää, miten se voi toimia se, jos kaksi toimii yhdessä. Ja se ei välttämättä, vaikka me ollaan samanlaisessa energiassa, me saamme silti olla yksilöinä aivan omia itseämme. Ja se on se rikkaus. Ja tämmöinen kaksoistoiminnan etu on myös se, että jos toisen energia vaihtelee, että ei ole vaikka toimintaenergiaa, niin toisella saattaa olla. Ja sitten se myös lähtee ruokkimaan toisen energiaa, saa toisen energian syttymään. Joo, ja sen kautta, kun se nimenomaan, siinä ei tule sitä sellaista niin kuin normaalisti ihmiset saattaa olla, että miksi toinen esimerkiksi olisi etäämällä hetken aikaa tai ei vaikka toimi tai toinen toimii paljon, niin se ei niin kuin häiritse kumpaakaan. Ja eikä siinä tule sitä, että vaan se on nimenomaan se luovan flown jotenkin täydentämistä ja sitten uskon, että jopa sitten miten voimatkin saattaa toimia niin, että ne keskittyy hetkeksi siihen toiseen kanavaan, tuoden sen niin kuin läpi vähän voimallisemminkin. Että tossakin tuli, kun me tehtiin näitä videoita, niin ne lähti niin kuin multa sitten tulee hetkeksi niin kuin kovempaa ja enemmän. Se voima oli niin paljon suurempi. Ja sitten sen tiesi jotenkin sitten samalla, että se kestää tovin. Ja siihen kannattaa nyt vähän sillä niin kuin laineelle astua tai lainelaudan päälle astua, että nyt mennään ja tehdään, koska ranta on tuolla. Ja sitten on rannalle vähäksi aikaa mennä aurinkoa. Kaveri jatkaa. Joo, sen energia tuntuu tulevan vähän purskahduksina, ja koska se on niin voimakasta tämä esimerkiksi tämä valoisa kaksoistyöskentely, niin sitä pystyy niin kuin kesken hetken ottamaan sitä energiaa vastaan ja sitten tosiaan haluaa vähän huilata. Ja se myös valtaa alaa, että se ottaa niin kuin ajassa ja energiassa ja tässä minun olemuksessani se ottaisi kyllä kaiken, jos sille sen antaisi. Kyllä joo, se tuli muutama otteeseen huomattua, että hyvä kun ruokaa muisti laittaa. Mutta sitten oli jo hetkinen, kello on noin paljon ja mä oon tässä vaan tehnyt näitä. Mutta siinä on se palkitsevuus, että se ei niin kuin haittaa, kun sen tietää. Sen on jotenkin nyt tässä huomannut matkan varrella, että se liittyy siihen energiaan virtaan, että se joskus on niin kuin voimakkaampi. Mutta sen on, niin kuin siinä ei ole mitään semmoista, niin kuin, ettäkö sitä ei hallitsisi. Sehän itse asiassa antaa itse luvan. Tämä kanava sulkeutui nyt hetkeksi.